Meillä oli muutenkin tosi outo perhe. Tai siis on, en mä niille mitä oo tehnyt. Ihan on elossa vielä. Ja. Meillä oli lapsuudessa tosi outoja sääntöjä. Esimerkiksi sellainen, että jos jollakin tuli haava johonkin tai joku paikka rupesi vuotaa verta, niin se veri piti aina nuolla talteen, koska se on hyvää verta ja sitä ei saa heittää hukkaa. Täytyy sanoa, että se oli tosi outo sääntö, varsinkin silloin, kun mun siskolla alkoi puukäsityötunnit.